I am rarely without an opinion of games. And if you don't know me, if you're not familiar with my background, I've been doing games for about 15 years. I've been involved with online gaming services. I've been involved with mobile operators. I was the most successful games operator in Europe when I was at 3. We did 68% of the mobile purchases. So, you know, we know our stuff, but, you know, we've been doing a lot of things. I was also a home architect on PlayStation Home. So I've worked online, I've worked on console, I've worked on mobile. Last 3 years, I've been consulting, looking at free-to-play design, just written a book on games as a service, and I spent most of my time talking about Amplifier's gameplay recording service with EveryPlay. So, you know, what's so interesting about the game, what's so interesting about where we are right now? Well, we have the mind-blowing numbers. You know, GTA 5 getting 800 million you know, in revenue on the first day is an incredible number. You know, Candy Crush getting 17 million. I think I heard King & Spoke was over 100 million DAU, so daily active users. And obviously yesterday's news is Supercell selling 51% of its business to Gung-Ho and SoftBank for 4.5 billion. Just shows not only how hot the game industry is as a whole, but just how important Finland has become to that industry. There are a number of challenges which remain in games. Not least that we've seen a decline in traditional games, particularly around retail distribution of content. But in the mobile world, which is where I'm kind of the most familiar, we're in a situation where we're racing to the first million apps. You know, there are over 50 billion downloads in the App Store. And it's not just the iOS App Store that's doing this. Google are also rating to be the first to the million apps. There are over 1,000 apps added every day, over 200 of them are games. It's an incredibly competitive market. At the same time, the ranking systems on the app stores are stagnating. They're a self-fulfilling prophecy because they're showing the ones that have sold or downloaded the most, and that encourages people to download those that are already being downloaded. So not only have you got incredible competition, incredible volumes of content, I mean, unprecedented volumes of amazing content out there that you're competing with, but your ability to get seen is diminishing every day. Good news is, this isn't just about the App Store. So whether it's the iOS App Store, Google App Store, whether it's Steam, whether it's any number of services, we're not just talking about relying on a small number of providers to get us logins. They're very important. The grey area you see there is the influence of the App Store, something like 35.1%. Now, this comes from a survey we did as Amplifier. We surveyed, I think it was 1,800 games users and asked them what influenced their last 5 downloads. And this is the number that came out. We've seen consistency between this survey and other surveys from Nielsen, from EDAR, and from other places as well. So the App Store is really important, but it's about word of mouth that matters most. So the idea of being able to share, being able to talk to people, being able to show your friend what you're playing is incredibly important, and more important even than the App Store, more important than being featured. Obviously it's a hard thing to deliver, and I'll talk a bit about what we do in EveryPlay to help with that. But then we also fixate on advertising, but look at the percentage in black there, 12.4% of influence from an advert. And yet the amount of money that's being spent with customer acquisition costs are around $6 in some cases, obviously that's the highest end, it just shows how complicated this space is. So moving on, let's, sorry if I'm getting an echo here, but anyway. We're looking also at that, what makes us think about different issues. Do we go for free? Do we go paid? If you look at the top 25 paid apps, you only need 3,500 downloads a day in order to get from the top 25. If you're going to get in the top 25 of the free trials, you need something like 35,000 downloads a day. That's an incredible number. So what does that mean? Does that mean that it's too competitive to go into the free chart? Does it mean that it's easier to be in paid? Well, I'd argue no. I'd argue that the
the numbers here show you that games of equal footing, you'll get 10 times the number of downloads per day, typically, if you go free. So now you're choosing between who you prefer that audience to generate your revenue or not. Page is interesting because it will allow you to show off quality. Never release a 69p game if you don't have to. 69p means you don't care enough about your game for it to be worth enough for people to step back and say that's worth buying. It's the lowest common denominator. If you've got to pay, make sure it's worth $4.99, make sure it's worth $2.99. It shouldn't, don't just go for a 69p. And in fact, I would strongly recommend you don't go for that model at all, because if you look at the price elasticity and demand curve, which is what this curve is, the more you reduce the price, the initial price, the more people will access that file. So if instead we focus on lifetime network value, so the value that we get from an audience, not just on what they spend themselves, but the contribution they bring through the social graph, but also through their presence and the influence that that brings to people's confidence in your game. We don't need everyone to pay for our game to be successful. If only 3% of you pay, but they pay a lot, and that they encourage other people to come and pay more, then maybe that's enough. But if we're going to make that kind of calculation, we have to know our game inside out, and we have to look at long-term lifetime value. And I think that means you look at the rhythm of play. And we've seen that there's a need for immediacy, particularly with free-to-play games. We have to get people into the game as quickly as possible. And I argue we have about 6 seconds. That 6 seconds isn't just random, you come up with 6 seconds is how long it takes you when you get a spam email, when you get a letter through the post. It's how long it takes for you to read that and throw it in the bin. So we've got 6 seconds, similarly, to get our audience playing our games, or we'll see them churn, they'll leave without playing. And you can see that happens a lot. Look at the day two retention numbers for a lot of games. If you get 40% retention on your second day, that's a success. Now that seems very low to me, but there's a lot of people who consider that a success. But then you've got to get them to a meaningful moment they stay by. And we think you've got about a minute to get that meaning. That doesn't mean you give them a silly reward that says, yay, you just pressed the button. But it's going to feel like they've done something. So they've understood the flow of the game, and it's okay. There is an example. Thomas's Alone does this, where there's a box and a rectangle, and I move my rectangle to the box. That doesn't seem like much, but it's a very satisfying thing. It shows that you understand the game very, very, very quickly. And it also does it in such a way that it entices you to the next step. Thomas was alone, and somehow you've got them hooked and want to move on, you want to find out why it was important. We then have to think about the second and third play. We also have to think about how we get 8 to 12 days. 8 to 12 days is important because the guys who are going to spend $100 a month or more often don't start spending until 8 days have elapsed. And if you go beyond 12 days, it probably happens. What the stage really going to spend at all. It doesn't mean they're not valuable, it just means that they're not likely to turn around and give you lots of money. And if we get people to start spending after 8 to 12 days, that means we've got to get people to continue playing for over 100 days. How on earth do we do that? Well, we have to have a tool called visual mentoring that gets us past the first stage, getting them into the game, making it easy to understand. But to sustain them, we need to create a context. We need to create a sense of purpose and progression within the game that keeps them moving forward, keeps them anticipating future value to play the game. And then we need to think about everything around the game that's not actually the game itself. And that can be the device, it can be the super fan game, the way that fans interact with each other, who are really dedicated, how they measure themselves, and they compete, all those things matter. But also things like, if you have a tablet sitting in your room and it's a game where I'm flicking my pieces or my opponent's pieces, well, if I start pushing my opponent out of the way physically whilst we're together, that changes the nature of play. Now, if we don't know what the physical context of our game is, we don't think about that as part of the metagame, we're missing out opportunities which help us really understand where the joy is coming from.
people don't just buy things in games because they are enjoying themselves, and they should enjoy themselves, it's the minimum entry point. But the reason they buy is because they anticipate future value. And if we, all we do is nag, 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 give us the money, give us the money, give us the money, guess what? Leave. When we want to keep them playing. And the reason we can keep them playing is only if we're providing endless delight and the perception that there will be future delight if they join in with the people who are playing. There's a question though, if we use this concept of repetition, should use a real psychological subscription pack. It's a way that people can get locked in and feel addicted and be forced into paying for things. Well, that led to a few questions over the press, particularly around children. In the UK in particular, we had an investigation made by the Office of Fair Trading. Now, we're worried about some elements in that description, but in principle, the response they came back with was simply to say, you have to give equal weight to the ability for a user to go and play this thing, pay money, or wait, keep playing until they earn enough. You have to give enough balance to say, you don't have to pay, but you can pay. And basically being upfront about what you're going to spend and when you're going to spend it. So essentially it says communicate with your players, be transparent with your players, and actually that's just good sense. If we choose to communicate and be trustworthy, guess what? We'll have an audience that thinks we're trustworthy. There's also been a bit of a game designer backlash about free play, particularly amongst designers who don't think they can adapt, because it's a very, very different way to think. But it is still basically game design, but it is also marketing. But it's marketing in the sense of product design. And that's a very difficult thing to get into some people's mind. That product design can be a good thing. Because product design is about targeting an audience and understanding what they need and satisfying. That's the thing we should always be trying to do, to satisfy an audience. And if we do that, we won't need it. There are, of course, new platforms coming along, the One Console, the Hoyas, the GameSticks, and various others. There's a question whether they're a Wimper or a Wonder. But they are an opportunity. We've seen some people do some great things. Even looking at Windows 8, there are companies that have gone in with simple games which wouldn't have worked on an app store like iOS or Google. But because it was a new market, because it was opening up in a different area, they've been able to be very successful. Of course, we've got PS4 coming out, Xbox One, and I think we'll see a huge amount of movement where free-to-play will become an important part of that. So I would say that was some confidence because as kind of an architect of PlayStation Home, we saw the first console free-to-play survey. So we know that there are people in Sony who already understand it. And I suspect we'll see the same thing coming from the Xbox people, given the people in Microsoft Dino. There are new things coming from like Chromecast or Android dongles, which allow us to connect our TVs to those kind of mobile-type experience now with a big screen in a shared room. And that presents a whole number of interesting opportunities for us as game designers, because we can now sit there and think about the shared room. That takes me back to my principle earlier, the idea of the metaverse. There will be cross-platform challenges. Apple TV is another one of these sort of tools which we keep hearing is going to come. Obviously, there is an Apple TV, but it's always being held back in terms of its potential. So we want to see what happens with that and move that further forward, possibly. We'll see if they come up with a new announcement this year. But they do have one major thing, which Android has had for a long time, which is controller support. And I think the opportunity now presents having controller support with devices in our front room. Now we've already had a huge amount of activity where people are using their tablets and their phones already, and now we can use the TV and the shared screen. There's some potential there for cross-platform that could be marvelous. Until recently, all the data said that people would use one device to play a game, even if it was on multiple devices. And you get benefits from having multiple devices because of the synergy. But we didn't historically see lots of people going from phone to tablet to phone to PC to whatever. But now with games like Candy Crush, we're seeing that happen. We're seeing people choosing the device they want to use at the moment, they want to use it. And that presents a number of challenges.
So what I'm hoping all of that has done for you is give you a sense, in a flash, what's happening in the market, why it's happening, and in particular, I hope that will give you a taste of what makes good free-to-play play, but also to give you a word of caution about thinking about moving models if you're not already doing free-to-play, because it's so important to get it right, to actually design for an audience and to focus on that a lot. To give you a bit of a background with what we do at Appfire, I'm the evangelist for EveryPlay, and we do gameplay recording and sharing. One of the first games we had was Secret Exit's Stair Dismount, a very fun game. That game itself had 10,000 videos in its first month of launch, the very first game we had, to 10,000 videos. They had 50% of that shared on Facebook, 35% shared on YouTube, 15% shared on Twitter. The interesting thing about this is that it then went on to get 15 views for every Facebook share, and 12% of them went to download the game. Now, we thought that was pretty good, and then along comes Nimble Quest, and they get 10,000 videos in just the first week. They get 20 friends watching each Facebook share, and 20% downloading the game. And then we thought that was pretty good, and then Bad Piggies comes along, and they're getting 10,000 videos the first day, 40 friends viewing them per share, and again, 20% downloading. So there's an amazing power, untapped power, of being able to show somebody what you did in a game, what made the game magical for you, and sharing that with your friends. And although this is going to be a bit salesy, I don't need to think of it just as that. Think about this. If you don't take into account not just what your players are going to want to share with other people, but what those friends of that player are going to want to look at, you're not going to be successful in getting virality. Making it meaningful and personal, whether you use us or anything else, is up to you, but making it meaningful matters. And obviously, everything is completely free style. We also do game ads. I'm not going to bore you with that. We pay up a lot, 25, 30 cents per view, so quite a lot. But basically, we've got a model of opt-in video ads. I like opt-in video ads, and again, this isn't just an amplifier point, this is a general point. Think about why you're going to monetize, or sorry, how are you going to monetize the audiences you have. Some of them are going to want to spend, but they will spend on things that give them delight, that let them anticipate value. But there's a whole audience, possibly 90-95% of your players, who may never spend a cent. Now, obviously, we can use advertising to generate some revenue, but we want to do that in a way that's sensitive to the player. And that's why I like opting advertising in whatever form, because if I can get, say, some coins for playing a game, that doesn't just help generate revenue for the company, but I know it generates money for the company, and they give me something I can only use in that game. So I have currency. I go to the in-game store to buy something in-game. I now know how that process works. I also know the value of what I get in the store. So at the very least, it's going to help with my retention. But at the best, it might actually go further and actually help me understand why I want to start spending money in-game. So like I say, this isn't just about me telling you stuff that we sell. We do sell this stuff, but the important thing I'm trying to get across to you is we have to think differently about audiences, and we have to think about delight. Even when we try to get money out of an audience, we need to think about how we delight them, not how we stop them and require them to spend something to get more of our game. People don't buy like that. They buy from things people they trust, people, things that they like, things they anticipate value for. There's always going to be something in it, buyer. Or they're just going to simply think you're cynical and go away. So that's it. That's my brief bit. In case you're wondering what the images are about and the book here, I've written a book called Games as a Service. It should be released in March. I've been talking to GC. I'll obviously tell you about that. There's my Twitter details. And frankly, I'm happy to answer any questions on games you don't like. It doesn't matter particularly about genre or taste or monetization model. I'm sure I'll have an opinion on them. Okay. Thank you. Thank you. I'm sure we'll have a bunch of questions for you. Great.
One question I'd like to ask is, have you seen the free-to-play on the new platform, PS4 and PS1? How's free-to-play the main thing on the platform? I think it's a really interesting area because there's a tension between the retail market still, even though the retail's in decline, it is a major distribution channel. And there's also an embedded psychology in terms of the management of those companies, which is very focused on physical goods. People like to have physical goods, we're going to sell them physical goods. But over time, we've seen that starting to erode. And obviously, the classic DLC downloadable content has started to change attitudes a little bit. The trouble is, the model that uses is about the worst possible monetization model on the planet. If I'm going to buy an extra level, guess what? I mostly don't do it. And the reason is, it comes down to a thing called buyer rewards. When I buy something, I get anticipation, and that excites me because I've got all this stuff telling me it's great, wonderful, marvelous, I'm going to get this great game, and then I get it. Now, no longer does all of my imagination fill up the opportunity of what this game might be, but instead I've got what it really is. There's no room for my imagination to fill in the gaps anymore because I know what it actually is. And the gap between my imagination and the marketing anticipation and what it really is a significant gap. Well, call it cognitive dissonance, or more technically a post-cognitive dissonance. Basically, that's a way I feel bad because I feel like I've been manipulated, or maybe I haven't got the game, maybe I haven't understood what the game means to me yet. Essentially, it's about utility. The value that I have vested in the game, that's what's going to keep me playing. So I have this immediate decline in my, they call it a pit of disillusionment on the hyper. It's a downward moment. In order to sustain me, keep me playing, not just churning, I have to have vested utility, or I have to have something which keeps me playing. This is the same reason why we have to have 6 seconds to get someone playing, or why a paid game behaves differently from a free game. You've got to get me back up to the point where I'm starting to feel comfortable, where I'm actually engaged with the game. The trouble is that engagement level is always lower than the original anticipation. So if you're going to sell me a level, if you're going to sell me downloadable content, you've now got to reignite my imagination, but I already know what the game's going to give me. I may not know what this particular extension is going to give me. I may not know what this particular thing is, but the difficulty of exciting people so high beyond that point that they're going to go and buy this downloadable content is huge. So this is another reason why it's problematic. So we have the guys who are embedded in these companies who are used to retail, who've seen relatively small revenues from downloadable content, although there have been some marvelous successes too. But the majority of them are relatively unsuccessful. So one would think this is kind of the death nail to digital content. But then along comes things like PlayStation. And so the PlayStation team have seen pure premium models delivering good, systematic, ongoing revenues. So we're starting to see this transition happen where they're going to create the medium, we're going to create opportunities, but they've already got in their store systems all of the tools. So what's going to have to happen is the big companies coming up with a great game who really understand freemium starting to show how those existing tools can be used properly. So it's not going to happen overnight. The freemium already exists on console, and we will see it becoming a major part of that revenue stream, just as we did on mobile. There was a 6-month period in 2011 when we went from 67% of revenue being premium to 63% of revenue being premium in January 2011 to 67% of revenue being freemium in June of 2011. We'll see a similar thing happen to us in about a year, year and a half after launch. Do you think it requires those small independent studios, or are there any players Well, I think some of the big players are already ready. EA have found out from their experience with the App Store, just how powerful free-to-play is, and they've said so publicly. I think the others are slower, and the traditional publishers particularly have been understandably slow to adapt, because the trouble with a sort of free-to-play shift is it's a bit like
It's about saying to somebody that this new bridge material, I've got this bridge material made out of duct tape, and it's really strong, I'm honest. I don't duct tape looks funny, but you made a bridge material out of something that's like duct tape and I'm going to go walk on that bridge? You might have tested it, you might know what's going on, but I'm still going to be scared to go on that bridge. Because I'm used to bridges being made out of wood, or steel, or concrete. And now I'm going to go on this duct tape bridge. So, I mean, maybe it's not a good analogy, but what I'm trying to highlight there is that there's a lot of reticence and fear. And that's why we hear these arguments, these straw man arguments about free to play being evil. Because they're a way, it's an easy way to throw at somebody to say, oh, free to play is evil, I don't have to think about that. So we will see difficulty for those companies to move forward with free-to-play, but in the end, the difference for me comes to this. The reason why I became so interested in free-to-play is this. If I have a free-to-play game, I have to work harder to keep you playing it. I get value only if you play it more. If I have a paid game, I don't actually have any incentive to make it any good. I only have to have an incentive to make you want to buy it. So I will name one game, and I wonder how many people in the audience get it. Duke Nukem Forever. No, Duke Nukem Forever only had to be bad. I would have been happy paying my £45 had it been bad. And it was terrible. I was robbed. Anyway, enough of that. I'm still. No one's going to tell me that the free to play game has made me feel as bad as Duke Nukem Forever was a paid game. Any other questions from the audience? Let's get you up around it. Yeah, I think you've made a big point with doing it. Everyone's firing up. Look, this is an amazing time to be involved in games. When we see things like yesterday with Supercell getting their 1.5 billion, whatever it was, we know there's an amazing opportunity still. Whether that's who knows what that's going to lead to? We've seen big sales before, but they haven't necessarily always led somewhere great. But what they do show is that the climate right now for games is amazing, and we've gone through one of the worst recessions in history, and yet we're still as a thriving, amazing industry, particularly in mobile. But over the next few months and years, we're going to see that movement into multiple devices. And the key thing at the end of the day is everybody's playing. We used to be a niche industry. We're now a mass market industry. We're a truly mass market industry. What an amazing time to be doing that. Yeah. Well, thank you. Sorry, I couldn't be there. I really was happy to be. Yeah. No problem. I'm going to go work. That's great, guys. Have a nice day. It's not particularly sunny. It's raining away, but then that is written, so hey. Okay. Have a good rest of your day. Cheers, then. Cheers. Bye. Bye. Okay. Same one. Meillä on varmaan aikataulussa semmoinen tilanne, että meillä on puoli tuntia suurin aikaa. Ja kuulin tuossa, että 15 vaille asti meillä on hyvä aikaa, niin päästään Jay lauteille. Ja kaipaako sen suurempia esittelyä ja muuta kuin, että mies on ollut monessa mukana pelialalla edustelu 10 vuotta. Ollut kasvattamassa studioita isommaksi useissa eri firmassa ja
muassa semmoisessa kotiikeissa kuin Kenan ja Remedy. Ja ollut tekemässä Alvoikkia ja Kontenbergia ja muuta tällaista. Loistavaa, että saatiin sitten pohjois-ohjaus. Äkki puhuu suomea ja Äkki on pelaaja, tietää jotain peleistä. Pelaajan näkökulmasta. Onko jollain jo jotain julkaistuja projekteja, opiskelijaprojekteja tai filmiprojekteja? Teillä firmoja pystyssä vai mikä teillä on tilanne tällä hetkellä? Joo, tosiaan en tiedä nyt, että minkälaiselle yleisölle tästä tullaan esittämään, että tuotahan saattaa pöllähtää kuka tahansa pizzakaupan pitäjä kuuntelemaan myöskin, niin sen mukaan vähän yli varautua, mutta tosiaan kasvuyrittäjäpäivillä ollaan, niin ajattelin puhua tänään nimenomaan kasvusta ja niin kuin sisäisen näkökulman kannalta. Eli mä en koskaan ollut kasvuyrittäjä itse, nyt olen nyt kertaa yrittäjänä, kun on konsulttina. Mä oon ollut aina johtavassa asemassa yrityksessä, joka on useimmat kasvanut erittäin nopeata tahtia. Ja nähnyt paljon sitä problematiikkaa, mitä siellä sisäisesti tulee. Ja sitten vähän varhaisessa vaiheessa teille, kun vielä ei vielä ole firmakkaamassa kasvussa, mutta on hyvä panna sinne takaraivoon, että sitten joku päivä, kun menestystä tulee ja yritys kasvaa, oli se sitten oma yritys tai missä oli töissä, niin tiettyjä samoja juttuja ilmenee aika laajasti näissä yrityksissä. Ja kasvussa on kolme tekijää, yksi on tämä sisäinen puoli, eli mitä organisaatioita tapahtuu sisäisesti, josta mä aion puhua. Toinen on tämä bisnespuolen kasvu, mistä Supercell hyvänä esimerkkinä, kun bisnespuoli lähtee kovaan kasvuun. Ja Oskari puhuu näistä tämän hetken kuumista rahoitusmalleista. Itse olen hyvin pragmaattinen sen suhteen, että liittyy jo tällä hetkellä se kova juttu, ja varsinkin jos sijoitusrahaa haluaa, niin yrityksensä hakeista on pakko tehdä. Mutta Suomen maastakin on esimerkkejä yrityksistä, jotka toimia on toisella bisneslogiikalla ja menestyvät erittäin hyvin. Kuinka moni on kuullut Almost Humanista? Moni on kuullut Legend of Grimrockista. No niin, te olette selkeästi pelaajia, ette vielä devaajia. Tunnette pelin, mutta ette devaajia. Eli mun vanha duurikavereen Remedyltä suurin osa. Eli se jamppaa lähti mun kiitos ilmeisesti tekemään semmoista peliä, mitä ne itse haluaa tehdä ja pelaa. Ei niin ajatellut ja murehtunut turhaa siitä kaupallisuudesta. Sillä periaatteella, että jos me tehdään hyvä peli, mitä me halutaan pelaa, niin jotain muuta yrittää hommassa. Ja niinhän niitä kiinnostaa. Päästään aika muuten liikevaihtoon. Muutama miljoona tietysti, mutta mä en supersalutteen rinnalla kaikki menestys tuntuu aika kiinnostavaa. Mutta pitää muistaa, että tämä on se outlier, tämä on se yksi exception to the rule. Suomesta ei välttämättä koskaan ole siellä näissä tulisi isompi juttu, mutta Suomesta ei välttämättä koskaan tulisi toista. Se ei tarkoita sitä, että sillä se, että asiat iskevät perusta pelejä tai sivuloistua ihmisiä, jotka mukavaa ala tuotteessa. Mutta tosiaan niin itsestäni olen tällä hetkellä konsultti ja niin kuin Teemu sanoi, niin olen tekemässä moni juttu. Mielenkiintoisimpana ehkä suomalaisesta näkökulmasta Remedyllä viitetty vuodetta. Olin mukana MTGissä ja tuottajan roolissa ja Quantum Breakissa siis vastaavan tuottajana ensimmäiset pari vuotta. Ja nyt se viimeisimmän vuoden vietin EA:lla Göteborgissa perustettiin Ghost Games Unity Studioissa VFD, joka on uusilla Need for Speed -integraatioita. Tämä on se 25. Need for Speed tai seuraavassa suunnilleen, mutta Ghost Studio on ensimmäinen. Ja mielenkiintoisintahan tässä on se, että voin sanoa, että olen todellakin ihan mukana Cutting Edge tuolla konsulipuolella, eli näistä kolmesta viimeisimmästä itseasiassa kaksi oli meidän markkinoilla. Yhden release date ei ole vielä ensin nousuttu, ja itse asiassa näiden kahden pelin alustoista kaksi ei ole vielä markkinoilla. Hyvinkin siellä Cutting Edgellä on mukana tekemässä tulevaisuutta sillä sektorilla. Ei sekään sektori ole kuollut, se on vaan suomalaisen näkökulmasta hankala sektori, koska siellä pitää tehdä niin suuret investoinnit, puhutaan 40-100 miljoonasta tuolla just tämmöinen tuote markkinoille, niin siihen sä et löydä mistään rahoitusta, jos sä et omaa rahaa laittaa. Ainoa, mitä se, jos sulla on nimeä ja mainittu tarpeet, niin sit sä oot diilin ulkoseudun kanssa, mutta se ei ole kauhean kannattava bisnes, joten
lähinnä Suomen näkökulmasta, että tällä hetkellä ne oli rikkoa konsulta, niin ei kannata mennä. Ei ole se kukaan muu, joka sinulle pystyy tänne oikeastaan. Osmark pääsee lähelle, ja sekin tekee niin kuin PlayStation Network Xbox Live Arcade-fokuksella, jossa pelien koko ja scope ja tietysti price point ja teknologian tarpeet on. Se on tiennyt, mikä täällä on yleensä, niin on se katsonut, kun mä oon Quantum Break-traileri, mutta olette varmaan kaikki nähneet trailerit enimmä. Mun oma ura alkoi Suna Interactive-viimeisestä pikkupuljusta, kun mä oon kuullut kyseisestä puljusta. Ja lähti alun perin Suna-entisestä demosta, joka assemblyillä parin miehen toimesta pantiin pystyyn. Sieltä tuli nimi ja logo. Ja itse asiassa tässäkin oli heti alussa semmoinen, että oli kaksi kahden miehen puljua, jotka yhtyivät, lähti tekemään hommia yhdessä. Ja ne totesivat, että meillä on tässä koodari ja graafikko ja designeri, mutta meillä pitää perustaa business. Me oli tarpeeksi fiksuja, joka katsoi peilin, että hei, vaikka me ollaan perustamassa tätä, niin meidän ei tarvitse olla se toimitusjohtaja, meidän ei tarvitse olla se business-promoottori tässä, koska se ei ole se, minkä takia me lähdettiin tekemään. Niin miksi me ollaan? Jos meillä ei ole passionia siihen, niin me ei tule ikinä ole siinä niin hyvin, joita on passionia siihen. Jätkin kävi ihan hirveen munkki. Ne vähän networkkeli ja löysi Extended Networkissa kautta TKK:lta, eli nykyisen Aalto-yliopiston teknisellä puolelta, niin tuotantotalouden linjalta nuoren lupaavan oloisen kaveri, joka otti mukaan toimitusjohtajakseen. Eli on sitten, riippuu kelta kysytään, oliko hän sitten perustaja vai ensimmäinen työntekijä, sillä ei oikeastaan merkitystä, mutta avain henkilö anyway. Tiedätkö kuka, mikä tämä kaverin nimi oli? Olen vihjaa sillä, että tämä mies, tämä sama toimitusjohtaja on tehnyt jotain vähän isompaa sen jälkeen. Niin kysymyksessä on sama Jukka Paananen, jonka yritys just äsken ostettiin, tai huolet sillä ostettiin 1,1 miljardia. Se oli vielä sellainen hauska, kun mä aloitin työntekijä numero 20 yrityksessä, niin meillä oli kaksi huonetta. Toinen oli vaan tämän kokoinen, missä koko tiimin tehostin oli tarkoitus olla, ja toinen oli semmoinen BC-pokin kokoinen, vähän isompi, missä istui kaksi jampaa, jotka ei varsinaisesti tehnyt peliä sillä hetkellä, eli Ilkka ja Tammekosken Mika. Ja koska se demoshuone oli täynnä, mutta pantiin samaan pöytään, me jaettiin yksi työpöytä kolmestaan siinä toisessa huoneessa sitten. Siinä mä aloitin niin pelidemoshuoran. Vanha selven kanssa samoin työpöydän ääressä. Siinä joutui sitten, kun kuukausessa päästiin sopiin toimitiloihin, jolloin mekin sai oman pöydän ja päästiin paremmin koodailleen. Ja hyvin nopeasti Mussille tehtiin tuottaja ja johtaja. Mä haluan uskoa sen takia, että mä oon hyvä johtaja. Ja tuossa myös sanoa, että mä olin hieman koodari. Se on mielipiä kysymys. Joka tapauksessa, niin siihen aikaan oli tosi vaikea päästä alalle, että oli tosi iloinen, että pääsin mukaan. Se oli hyvin semmoinen perhemäinen yhteisö, hyvin epäformaali, hyvin niin rakenteeton. Et kaikki oli samassa huoneessa, tehtiin peliä ja tehtiin useampaa peliä ja oli hyvä tekemisen meininki. Vuotta myöhemmin meitä oli sitten 40. Rakenteita alkoi muodostua. Ruvettiin puhua studiosta ja jälkituotannosta erikseen ja näin poispäin. Mutta se oli kuitenkin semmoinen hyvä family-viva vielä, että niin kuin todella mukavaa porukkaa ja niin mukavia vuosia pelialalla ja olkaa, kun me alkuvuodet oli kaikki nuoria intarittia ja tunteja niin vahvasti. Ja sitten tuli fuusio, Digital Chocolate, amerikkalainen VC-rahoitteinen yritys, jota veti Trip Hawkins, sanonko nimi yhtään mitään. Eli Trip Hawkins on sama mies, joka aikanaan perusti EM80-luvulla, lähti Applelta. Miten markkinoinnin pisteetehtävistä ja perusti EA. Omien sanojensa mukaan myös keksi koko urheilupelin genren tekemällä ensimmäisen urheilupelilisenssin Larry Birdin kanssa ja teki koko nykyinen EA Sports. Josko teki mitään? Ehkä jopa pelanneet tänä vielä tai jotain. Mutta kyseinen mies veti tätä firmaa ja siinä opittiin varmaan kaikki me Ilkkaan myöten niin paljon. Mä päästiin tekemään tämmöistä elämää isomman persoonan kanssa hommia, joka oli tehnyt vaikka mitä ja urallaan. Ja päästiin näkemään, mitä se VC-rahoitteinen business oikeasti on ja mitä on ollut osana amerikkalaista nopean kasvun yritystä. Ja vaikka Suomea oli kasvanut ensimmäisen vuoden aikana, mä olin ollut siellä tuplaan, niin me myös tuplattiin ensimmäisenä Digital Chocolate-vuotena henkilöstä pelkästään Helsingissä. Sen lisäksi oli tietysti
San Mateo-toimisto ja myöhemmin tuli sitten mukaan myös Barcelonaa ja Intiaa ja niin edespäin. Mutta tuossa vaiheessa niin homma rupesi muuttua. Ehkä se oli osittain sitä amerikkalaisuuden vaikutus, mutta ennen kaikkea se oli vaan sitä, että firma alkoi kasvaa niin isoksi. Heidät valittiin oli yli 80 hengissä, niin ei enää osannut yhdistää nimiä ja naamaa. Ties kyllä, että toi on tuttu jätkä, mä oon aina jotenkin sanotaan töissä, ei hajuta mikä se nimi on, ei hajuta mitä se. Varsinkin niin kuin, keskimääräiselle rivityöntekijälle. Itse tiesi vähän paremmin, koska johtotehtävissä diilailee paljon isomman ihmisryhmän kanssa ja oli vielä sellaisessa roolissa tuottajana, että piti olla paljon tekemistä välillä. Oma ymmärrys oli laajentunut, mutta silti ei olisi pystynyt luettelemaan kaikkien kanssa sinne nimeä. Ja tämä osastomaisuus alkoi mahdollistua myös voimakkaasti. Eli enää sinne toiselle osastolle ei välttämättä puhunut kuin ne ihmiset, joiden varsinainen tehtävä oli olla niin osaston välillä yhteyshenkilöä. Ja viimeisenä Digital Chocolate-vuotena niin taas tuplattiin noin 160 pelkkäs Helsingissä. Enää ei ole ongelma vaan se, ettei muistanut mikä nimi kuuluu naamaa, vaan siellä tuli ihan outoja naamaa vastaan. Tuollaisessa kasvutahdissa sä ajattelet, että 80 ihmistä vuodessa, niin se on yli ihminen viikossa. Joka ikinen viikko tuli uusia naamoja. Tai jossain viikon kahden työmatkalla, niin siellä oli koko konkka rohka ja halusia kavereita. Niin et sä enää tiedä, kuka siellä kävelee vastaan. Onko se työntekijä, onko se siivo, onko se joku, joka on yrittänyt murtautua toimistoon. Yritä sen on sitten kysellä kaikilta kulkukorttia, varsinkin ne voi hyvinkin tietää, kuka saa, kun saa tosiaan pitkään vähän johtavammassa asemassa. Pelottelen siellä uusia työntekijän rohkeita. Kysymällä kulkulupia. Sitten mä lähdin sellaiseen firmaan kuin Bugbear, jossa tehtiin pari ajopeliä. Onko Bugbear tuttu? Flatout tai Segaralli. No. Siellä mä olin jonkin aikaa. Sain sitten tilaisuuden liittyen Remedyn, josta ei tietenkään kieltäydytä. No sen luokan tilaisuus. Ja en päässyt mukaan tekemään Max Payne, se oli jo aika päivä tehty, mutta edelleen se henki oli täällä voimakkaasti läsnä. En voi sanoa, pitääkö tämä poltti paikkansa, mutta todella urbaanin legenda siellä vahvasti eli, että Max Paynein aikana kaikki oli vielä samassa huoneessa. Ei tarvittu kokouksia, ei tarvittu dokumenttia, ei tarvittu mitään tätä turhaa paskaa. Tehtiin vaan peliä, istuttiin samassa huoneessa ja kaikki vaan tiesi, mitä tapahtuu. Ja siellä on myös sellainen hyvin it's done when it's done -kulttuuri, että sitä nyt vaan tehdään niin kuin tarvii ja katsellaan, mitä tapahtuu. Mutta siellä oli sellainen 20% silloin. Asia oli ihan toista. Mutta tuli äläveikkiin mukaan, sitä oli tehty useiden vuosia. Oli yli 40, yli 50 ihmistä projektissa, oli alihankkijoita, oli kontraktoja ja oli paljon vaativampi, paljon enemmän hands-on julkaisia Jenkeissä, Microsoft. Ja homma niin kuin, ei toiminut enää, tarvii todella uutta. Ja iso osa, kun mä liityin mukaan, niin meidän oli ruveta formalisoimaan kommunikaatiota, järjestämään kokouksia, niin miettiä, että miksi ne kokouksia, tai ketä niihin osallistuu, mikä niiden rakentaa, mitä niistä ruvetaan ulos. Ettei vaan oteta joka kokouksen koko DB-tiimin paikalla istumaan ja kirjoilemaan turhimmin kokouksia. Kokoukset on erittäin tärkeä asia, minkä tällainen yrityksen toiminta koko alkaa kasvaa. Ne pitää johtaa hyvin, muuten ne on todella kalliita aikareikiä, joita ne kaikki tulevat, joista ei saa tuloksia tarvitse. Projektin hallinta piti myös miettiä kokonaan uudestaan. Mä oon puhunut siitä paljon user-tehdissä, että mitä kaikkea me sillä puolella tehtiin. Mutta tuossa vaiheessa niin sitä piti oikeasti ruveta miettiä. Se ei enää kelvannut se, että it's done when it's done, varsinkaan, että peliä teknologian mukautuminen oli tehty 4 vuotta siinä vaiheessa. Siellä alkoi toisessa päässä erilainen ihmisillä hermokokku, koska me haaveilee siitä Vistan launchitin sinne ja Xbox 360 launchitin sinne, niin ei sitten ihan päästä tietenkään, kun ei ollut projektisuunnitelma. LBG aikana me tehtiin paljon sen eteen, että me saadaan firma paremmalle ja hallittavalle uralle saada enemmän näkyvyyttä siihen, että missä ja milloin tapahtuu mitä. Ja auttoi meitä shippaa LRG, mutta se oli myös erittäin tärkeä seuraavassa kasvuvaiheessa yritykselle. Eli LRG:n jälkeen alettiin työstää erilaisia konsepteja, niin loppujen lopuksi konsepti, mikä lähti lentämään, oli Quantum Break. Mä olin sen vastaava tuottaja ja sitä vietti isolla aina eteenpäin. Siihen tarvittiin vain pieni tiimi. Suurin osa tiimistä, joka oikeasti tekee oikeutta, eli kohdalla tai tekee arkea, niin taisi sellainen
Niin, niin he olivat kaikki sitten tekemässä American Nightmare, josta tuli XBLA-title. Ja samaan aikaan alettiin rakentaa sitten vielä digitaalista organisaatiota, eli Remedyäkin herätti tähän, että nämä digitaaliset alustat on todella iso business, ja sitten tuli esimerkiksi Death Rallying relaunchi iOS, ja tiedän, että siellä muihin monta muuta iOSia ja mobiilialustaa tuotetta digiosasta. Yhtäkkiä oltiinkin tilanteessa, missä ei ollut enää yksi projekti. Mä tulin Remedylle, ja siellä oli yksi projekti, joka oli It's Done When It's Done, ja meni tässä kohdallaan. Entin tilanteeseen, missä meillä oli yksi projekti, jota johdettiin ammattimaisesti. Ja siinä vaiheessa, kun mä lähdin Remedyltä, me oltiin tilanteessa, missä oli digitaalinen yksikkö, jossa oli useita tuotantoja käynnissä. Oli iso konsolipuoli, jossa vedetään isoa titleä uusille alustoille, joita ei ole vielä olemassa. Ja yhtäkkiä henkilökunta oli 100. Niin tähän kasvupyrähdykseen ei olisi pystytty, jos me olisi laitettu silloin NMEkin aikana tiettyjä asioita kuntoon, jotka mahdollisesti ei vaan toimita siinä koko luokassa, vaan kasvun seuraavaan kokoon. Tietenkään voi varastaa kaikkia kunnia, että on paljon muita kiitoksia tekemässä sitä Seppäsen Lasse, muun muassa esimiehenä, ja Matias Müllerin toimitusjohtajana, joka on aivan Suomen pelialan iltapaansa jälkeen, niin Suomen pelialan toimin bisnesmies ja yritysjohtaja. Mutta sitten Remedyn jälkeen, niin tosiaan pari ensimmäistä vuotta oli Quantum Breakissa mukana ja olin sitten Auvisen Kaille vedettäväksi. Ja tuli unelmatilaisuus vastaan, Electronic Arts. Maailman suuri pelijulkaisen haluun perustaa Göteborgin uuden studion. Sillä ei ollut nimeäkään vielä silloin, Ghost Gamesiksi se myöhemmin nimettiin. Se oli mielenkiintoinen tilanne. Tavallaan, maailman suurin pörssiyritys, maailman suurin peliyritys, joka on pörssissä, oli 9000 työntekijää. Mitä tekemistä silloin kasvuyrityksen tai startupin kanssa? Jos ajattelette meidän Göteborgin toimistoon, niin se oli hyvin paljon startup within a bigger organization, joka sekin vaatii hyvin saman tapasta ajattelua, monia hattuja, mitä pitää ja tehdä paljon työntä sen eteen, että mitään ei ole siellä, kaikki pitää luoda itse. Ja meitä oli 15, kun mä menin messiin. Meillä oli hyvin tiukka deadline projektille, meillä oli hirveät kasvusuunnitelmat. 8 kuukaudessa me rämpättiin 80 viikkoa. Se on jopa niihin sumean kasvuaikoihin, kun tuli 80 ihmistä vuodessa verrattuna, niin vielä nopeampaa kasvua. Ja puhutaan paljon kompleksisemmasta ja monimutkaisemmasta, vaikeammasta projektista samaan aikaan päällä. Miten se sitten on mahdollista? No, tuollainen kasvu on aina iso riski, mutta EA on tehnyt sitä paljon. Ei välttämättä aina hyvällä menestyksellä, mutta se kuuluu niiden bisneksen luonteeseen, kun tehdään noita isoja konsolipelejä. Vaan to market on se tärkein juttu, kyllä se on tiettyyn aikaa markkinoille. Se syy, miksi tätä lähdettiin alun perin perustaa, oli se, että heillä oli yksi Need for Speed Studio, heillä oli 2 Need for Speed Studio, koska ne ulkoiselta studiolta tilatut tuotteet oli ollut laadultaan hyvin hyvin vaihteet. Haluttiin tasaisempaa laatua, joten tuotiin se sisällä. Mutta se, missä näkyy, että EA ei ollut vain rahoittaja taho tai tämmöinen kaukainen taustaorganisaatio, niin heiltä myös paljon resursseja liikenee näille studioille, ja se mikä avainasemassa kasvukannalta on noin rekrytoijat. Eli sen lisäksi, että meillä on se oma managementti, meidän oma organisaatio siellä, niin meidän organisaation ulkopuolelta meidän tiloihin sijoitetaan rekrytoijatiimi. Pahimmalla kasvuaikaan meillä oli 3 täyttävät rekrytoijia ja 1 poliisi käytössä. 4 ihmistä tehtävä oli vaan huolehtia, että meidän rekrytointipaikkoa niin pyörii sen täynnä, siellä on palettia, mistä valita ja palkkaavat esimiehet sitten pääsee mahdollisimman helpolla ja pystyy keskittymään, jos on oikeasti tärkeä, eli oikean ihmisen valitsemiseen. Sitten kun siirryttiin stabilisoivaan vaiheeseen, niin se pudotettiin 1,5, jos siis todennäköisesti vertaa nyt päivänä. Eli siinäkin vaiheessa, kun ei enää kasveta, niin EA edelleen panostaa siihen, että todennäköinen rekrytointi on saatu ihan vain korvaamaan tämän luonnollisen vaihtuvuuden mukana tuomaan hävikkiä, joita tilalla tarvitaan uusia ihmisiä. Tämä sekin asia, että tietysti koko luokassa ollaan, pitää jatkuvasti rekrytoida ympäri vuoden, koska aina, niin on mistäkin henkilökohtaisesta syystä, niin luonnollista vaihtumaa on
Toki meni monta asiaa pieleenkin tuollaisessa kasvuvauhdissa ja se tiedettiin, se on riski, mikä siinä otetaan, kun tuollainen kasvuvauhti lähdetään. Yksi isoin ongelma, mikä meillä oli, oli roolitus. Mutta ei ikinä tehnyt minkäänlaista tiimityötä kenenkään kanssa, niin ajatellaan, että on projekti puoliksi valmis ja sitten siihen tuleekin pari uutta jamppaa messiin. Totta kai niillä on omia näkemyksiä siitä, että mihin sinun näistä projekteja pitäisi viedä ja niin näkemys siitä, että minkä näköistä koodia pitäisi kirjoittaa tai muuta. Mulla vähän eri. No viekään se sitten yritystasolla, niin meillä oli ihan sellaisia tilanteita, että joko meidän johtoryhmässä, meidän studion johtoryhmässä oli vajaita paikkoja. Ja hyvin pitkälle tuon 8 kuukauden rekrytointikurssin aikana. Ja kun ne ihmiset sitten on tärkeissä asemissa, jossa aikaisemmassa kurssissa, niin on hyvin pitkät siirtymäaika, niin ne pääsee siirtymään organisaatioon. Nyt äkkiä sä oot palkannut 2, 3, 4 avainhenkilöä, jotka linkittyy hyvin läheisesti toisiinsa. Ja sulla ei ole mitään hajua edes toimia, kun sä saat ne paikalle. Ja alkaa oikeasti viettää. Tietyllä tasolla, kun päästään organisaatiossa, niin joka ikinen positio vähän elää sen mukaan, että millainen ihminen sinne löydetään. Jotta sen vahvuudet ja heikkoudet saadaan mahdollisimman tehokkaasti yrityksen käyttöön. Niin, että hän pystyy käyttämään omia vahvuuksiaan ja joku muu pystyy tukemaan häntä heikkouksia, koska kukaan meistä ei ole tärkeää, niin kaikilla heikkoutta. Niin sitten kun näitä ihmisiä alkoi tulla yhtä aikaa sisään kaikilla tasoilla, mutta myös ihan ylintä johtoa mukaan lukien, niin sitten ruvettiinkin huomaamaan, että ne roolitukset ei ihan matcha. Ja se johtui valitettaviin tilanteisiin, että oli tosi hyviäkin kavereita, mutta niillä oli päällekkäisiä skillsettejä, päällekkäisiä haluja tehdä organisaatiossa. Sitten taas oli osa-alueita, mihin kukaan ei oikeastaan niin luonnollisesti halunnut puuttua. Ne on sitten vaikeita tilanteita ratkoa, koska kysymys ei siitä, että on välttämättä tehty virheen rekryä. Kysymys on vaan se, että nyt on vähän väärä positio tälle kyseiselle ihmiselle. Ja siinä päästään sitten sellaisiin tilanteisiin, että se on niin vaikeita keskusteluja ja ne johtaa osittain usein siihen, että joko se ihminen siirretään eri rooliin, jossa se välttämättä on tyytyväinen, tai se voi olla väliaikainen ratkaisu, tai sitten mitä todennäköisemmin ennen tai myöhemmin kävi, että joku näistä ihmisistä poistuu organisaatiosta ja kolmasta palkastaan tai organisaatiosta. Ei sen takia, että ne on se huonosti, eikä sen takia, että ne olisi mitenkään ahdettomia tai laskea, vaan ihan yksinkertaisesti vaan sen takia, että roolitus määrittää. Sen takia varsinkin, kun palkataan avainpositioihin, niin ne pitäisi tuoda ajoissa sisään, ennen kuin suurelta henkilöstöstä tulee, jotta ne pääsee valitsemaan omaa henkilöstöä. Ne pitäisi tuoda hallitusti sisään, niin että päästään sulattelemaan jokainen avainpositio kerrallaan, että miten se sijoittuu organisaatioon, ja sen jälkeen palkataan se seuraava. Jos palkataan esimerkiksi art director ja lead artisti samaan aikaan, ennen kuin toinen ehtii ottaa talossa, ja sitten tulee pari viikon sisään toisestaan taloon, niin se ei välttämättä toimi ollenkaan sitä. Toinen asia, mikä henkilökohtaisesti tuntuu tosi pahalta näin jälkikäteen, ja niin kuin, en tiedä, oletteko kuuntelemassa Hyppösen Henkkaa, hän puhui siitä, että ne kaikkien tuskaisimmat kokemukset voivat olla niitä kaikkien parhaita kasvukokemuksia, ja se osui lähelle omaa sydäntä, koska tällaisia tiimoilta esimerkiksi oli hyvin tuskaisia kokemuksia viimeisen vuoden aikana, ja sellaisia kokemuksia, missä kokee epäonnistuneita, mutta näin jälkikäteen, niin ehkä vähän post-dramaattisesti, niin kuin Henkka sanoi, niin ne on ollut tosi hyvin kasvukokemuksia itselle. Kun meillä oli kunnianhimoinen kasvutarketti studiolle, meillä oli erittäin kunnianhimoinen läni relaase peli. Eli alun perin, kun mä liityin taloon, niin oli vähän reilu vuosi, semmoinen noin 15 kuukautta saada se peli shippikuntoon, että oli 15 kuukautta. Tänä keväänä, kun mä lähdin, meillä tuli 85 on tuolla Göteborgin studiolla. Kaiken kaikkiaan 250 EA työntekijää 4 eri EA-studiossa, 3 eri mantereilla, 4 eri aihepyyhykkeessä. Sen lisäksi 2 eri alihankkijaa, joka lisäsi vielä yhden maan ja yhden maan paletta. Eli yhteensä semmoinen varmaan lähemmäksi 350 henkeä at peak, ihan vaan devauksen parissa. Sen lisäksi tulee myyntimarkkinointi ja kaikki muu, mitä julkisen toimintaan liittyy. Pelkästään devauksen ympärillä pyörin 250.
Yes, insane. Niin, kun sulla on tällaiset haasteet, studio, sulla on hyvin kunnianhimoinen projekti, missä on hyvin, hyvin tiukat aikataulut. Niin, ja sen lisäksi rekrytoit. Niin on hyvin haasteellista löytää aikaa niille uusille työntekijöille. Jos kukaan kuvittelee, että sä voit palkkaa uuden työntekijän ja oli ne kuinka lahjakkaita ja kokeneita tahansa, että sä voit vaan päästä sinne organisaatioon ja ne automaattisesti tekee vaan pelkkää hyvää siellä. Niin se on todella naivi käsitys. Joka ikisen palkkaavan esimiehen pitää varaa aikaa itselleen siihen, että sulla on aikaa viettää niitä työntekijöitä. Coachaa niitä, mentoroida niitä, opettaa ne talon tavoille, ymmärtää kulttuuria, toimintamallia kyseisessä yrityksessä. Jos te ette palkkaavan esimiehenä siihen ehdi, niin te ette ole tekemässä työtä, mutta sinulle ei pitää valittaa siitä omalle esimiehenä, niin sanoa, että ei tuossa mitään jää. Ja palkataan ihmisiä, mutta mulla ei anneta kykyä viettää niitä sitä aikaa. Tai jos te olette se uusi työntekijä, jos te ette kukaan coachaa tai mentoroi, niin jos on teidän velvollisuus ostaa se asia esille teidän esimiehen kanssa, että olette huolissa. Koska niin Suomessa kuin Ruotsissakin on todella voimakas suoja työntekijöille, mikä on monella tapaa hyvä asia. Mutta tässä vaiheessa se esimerkiksi meidän tapauksessa niin kääntyi itse asiassa työntekijöitä vastaan. Kun meillä ei ollut aikaa mentoroida ja koulutsaa niitä, niin me ei pystytty huolehtimaan, että me pääsimme sijoittumaan yritykseen hyvin. Kun koeaika on päättymässä, jos se ihminen ei ole sijoittunut yritykseen hyvin, koska on niin vaikea irtisanoa ihmisen selvin, kun kysyä työntekijä, ei ole mitään muuta vaihtoehtoa, kun päättää se koeaika siihen. Henkilö ei ole tehnyt mitään väärää. Syy on aivan yhtä paljon organisaatiossa kuin hänessä. Mutta lopputulos on se, että työsopimusta jatketaan. Jos katsotaan, onko ihmiset on muuttanut toisesta maasta koko elämänsä, mukaan lukien perheensä kyseisen kautta. Ja ne on todella niin kuin vaikeita hetkiä. Olen ollut mukana irtisanomassa ihmisiä aikaisemminkin, ne eivät koskaan kivoita. Nämä irtisanomiset muutama, mitä tuolla tehtiin, niin varmaan tuskaisin kehittyä, mitä olen ollut seuraani aikana tehty. Just sen takia, että mä tiesin, että syy ei ollut täysin heissä, vaan syytä oli myös aiemmin paljon meidän organisaatioissa. Ja tuskaisinta siinä oli se, että sen näki jo kaukaa, että se on tulossa, mutta siihen ei vaan pystynyt reagoimaan. Koska omassakin asemassa, niin sä et ole vastuussa vaan tästä kyseistä henkilöstä, vaan sä oot vastuussa kaikista niistä 85 ihmisestä, jotka saat johtaa siellä. Jos et sä pysty johtamaan sitä organisaatioa hyvin, jos sä pidät sitä sun sijoittajaa, meiltä voit sä ajata tyytyväisenä projektin etenemisestä ja organisaation kehityksestä, niin kaikki voi mennä. Projekti voidaan kansalaida koko sun tuliossa. Niin sun pitää katsoa sitä yhteistä hyvää, mutta ei tee siitä yhtään vähän tuskasta, jos joutuu tuollaisen tapauksien liikasaan. Ei, siinä on oppia työntekijän näkökulmasta kuin esimiehen olemisen näkökulmasta. Noita asioita ei pidä lähteä. Mut joo, vähän negatiivisista asioista positiivisempiin. Mitkä on ne isommat opit, mitä näistä kasvukäyristä itsellä on koittunut? Niin ensimmäinen on se, että koolla on todella merkitystä. Ainakin, tarkoitus on vitsi, kukaan ei naura. Ainakin kun organisaatiosta puhutaan. Tosi mielenkiintoisia lukuja, ne ei ole niin täysin kristallitarkkoja ja riippuu hirveästi, millainen organisaatio, millaista työtä tehdään, miten monimutkainen juttu on kyseessä ja miten se on organisoitu, mutta jotain yhtäläisyyksiä kaikissa näissä yrityksissä on. Kun ollaan siellä parinkymmenen kokoluokassa, niin ad hoc voi toimia vielä aika hyvin. Kunhan ei ole liian tiukkoja deadlineja ja liian haastava projekti, niin se voi toimia vielä tosi hyvin. Sitten kun aletaan päästä sen nelinkymmenen kieppeille, niin se vaan hajoo käsi. On lähes mahdotonta enää pitää se porukka niin yhtenäisenä, että kaikki tietää tarpeeksi, mitä muut tekee ja mihin ollaan menossa ja miksi tehdään, miten tehdään. Että työmoraali ja motivaatio ja projektit on kaikki kasassa. Siinä on pakko ruveta formalisoimaan asioita, järjestämään kokouksia, ajoittaa sitä tiimeihin, järjestää erilaisia dokumentteja ja muita tapoja, hoitaa kommunikaatio ihmisten kanssa. Sitten kun päästään 80 kieppeille, niin väistämättä päästään tilanteeseen, että kaikki ei osaa yhdistää ihmisten nimiä, naamoja ja rooleja. Sä et vaan voi tuntea näitä organisaatioita sillä tasolla.
eilen sä ole johtavassa asemassa, missä sä joudut työskentelemään ihmisten kanssa, ja se on sinun päätyö. Jos sun päätyö on kuoraattelua tehdä harjoitteista, ja mä olen enää tuossa vastuunnassa. Ensin kun päästään sinne 160 kieppeen, niin sitten se rupeaa tulla niistä täysin tuntemattomiin naamoilla vastaan, että sä et tiedä, onko se siinä voi olla. Mielenkiintoista siinä on se, että vastaavaisia lukuja löytyy monesta muustakin paikkaa. Jos katsotaan organisaatiota läpi historiaa, niin esimerkiksi armeijat on hyvin numeroihin 3 ja 7 pohjautuvia organisaatioita. Sulla on 2 miehen tulitiimi, armeijassa ei koskaan liittyy, tunnekin armeija. 2 miehen tulitiimi, sitten sulla on 3 miehen ryhmä, sulla on 7 miehen joukkue, sulla on 7 miehen ryhmä, sulla on 21 miehen joukkue, joka sitten muodostaa noin 150 hengen komppania niin edelleen. Ja komppania on se pieni operatiivinen yksikkö, millä armeijalla toimii sitä pienemmän puolella tilapäisiä ratkaisuja. Niin se 150 esiintyy myös muualla. Se esiintyy myös antropologisessa tutkimuksessa. Tämä kyseinen herra kehitti sellaisen konseptin kuin Dunbarin luku, joka oli alun perin 48, mutta se pyöristettiin 150, koska 2 ennen sinne tänne. Se käsittää just sen kanssa, kuinka monta mielekästä suhdetta yhdellä ihmisolemalla voi olla tietyn yhteisön sisällä. Ja tämä sama itse asiassa pätee myös ihmisapinoille. Se on jotain hyvin syvällä meidän aivojen rakenteessa, miten me käsitellään suhteet toisiin yksilöihin. Kun se alkaa kasvaa yli 150, mikä tahansa yhteisö, oli se kyläyhteisö tai yritys tai armeija yksikkö, niin ihmisten on vaikeampi enää hallita niitä kaikkia suhteita, mitä siihen kohdassa. Ja sillä voi hyvinkin olla korrelaatio siihen, että ne naamat vaan rupeaa näyttää olevansa. Se on niin kuin overall aivoilla ja sitten sieltä ymmärtämisessä. Näin ei mitään ongelmia yrityksille, jos yrityksen johto tiedostaa nämä etukäteen ja valmistautuu näihin etukäteen, niin tietää, että nämä ovat tulossa ja pystyy proaktiivisesti niihin reagoimaan. Mutta jos ne on asioita, mitkä vasta sitten tajutaan, kun siinä vaiheessa jo ollaan, niin siitä syntyy kasvukipuja, joista voi tulla kalliita kustannuksia. Yritys voi kaatua, koska se tehokkuus katoaa. Ja se oli se tilanne esimerkiksi aina teikisiä. Toinen iso oppi. Nopea kasvu vaatii aina mielettömästi bandwidthia johdolle. Jos johdolle bandwidthi sen kasvuun, niin todennäköisesti se kasvu on liian iso riski. Ja se bandwidthi pitää jotenkin löytää. Joko sitä johtoa pitää leventää, sinne pitää tuoda lisää ihmisiä, tai sieltä pitää enemmän delegoida henkilöstöä asioita. Jos johdolla pitää olla bandwidthia tilaa niiden kasvuhenkilöiden kanssa, miten mentora tekoisi. Se oli siinä. Tarkkaan ajatellaan. Nyt kysykää hemmelistä jotakin. Mä sanoisin, että ette ihan äkkiä niin saa tällaista kaveria puhumaan teille potkassa. Osa voi olla teille tässä vaiheessa uraa vähän korkealentostamaa, mutta kun te menette yrityksiin, niin olitte sitten perustajia tai työntekijöitä. Ja näitä asioita on hyvä niin kuin pitää mielessä. Siinä on paljon muutakin asiaa kuin vaan se peli. Joo. Tuossa ryhmäkasvatuksessa, mikä oli siis sun tehtävä siinä, tuossa kun se kasvoi se niin koko ajan se, mikä sinulla sinun digitalisaatiossa? Mikä sun tehtävä oli siinä silloin? Eli mä olin digitalisaatiossa ihan tuottaja, yksi tuottajista. Meidän tuottajamäärä vaihteli siellä studiopuolella, niin parista tuottajasta varmaan 5 tuottajan varhaan. Ja organisaatiossa studiopuolella tehtiin pelit Scratchista ja sitten siirrettiin jälkituotantoon, jossa ne portettiin eri handsetejä ja huolehdittiin kaikista eri kieliä ja muista versioista, mitkä tarvittiin, että se tuote voitiin oikeasti tuoda markkinoille. Se studiopuoli keskittyi siihen luovaan asuuteen. Tehtiin 3-5 referenssitiiliä ja huolehdittiin, että lokalisointi ja muut kirjastot vaihtoehtoja. Se on helppoa, mutta etupäässä se olisi luovaa työtä. Meillä oli sellaisia tiimejä, 3-15 ennen tiimejä niinä vuosina. Joo. Mikä oli sun mielestä siinä se kaikkein isoin haaste sitten, kun yritettiin vaan kasvaa tämmöisessä koko ajan? Ja... No siis kyllähän se tehokkuus häviää. Enemmän aikaa menee kaikkeen muuhun kuin siihen tuotteen markkinoille viemiseen. Isompi organisaatio,
on aina semmoinen monsteri, joka rupeaa olemaan aika syöppöä. Ja jos ei siellä ole ihmisiä, joilla sattuu olemaan lahjakkuuksia siihen tai kiinnostusta niin kuin passionin siihen organisaatiopuoleen, niin siinä on iso riski, että se homma lähtee kasvaa ihan väärään suuntaan. Siinä on mun mail-osoite, voi käydä, Teppi-osoite, voi käydä tsekkaa se, että saa enemmän tietää, mitä mä teen nykyään ja mitä mä teen aikaisemmin. Ja se löytyy myös yhteistiedot. Mulla ei viisyskortteja ole nyt niin paljon, että mä olisi kaikille jakaa, mutta se löytyy linkit. Kiitos. Toivottavasti ei ollut liian korkea lähdöstä. Mä en tosiaan tiedä, kuinka mä täällä yrittäjällä, jotka on vetänyt elvytavasta jotain firmaa, vaan jonka täällä kaikki pelialan opiskelijoita, että piti ihan varata maailman. Joo. Hyvä, kiitoksia. Tää oli mun mielestä ja varmaan niin kuin tosiaan opiskelijoita melkein kuin joukko. Ja mä veikkaisin, että niin kuin monella haaveena se oman firman perustaminen jonkunnäköisen tiivistyön ja projektin kautta, niin siinä mielessä on hyvä sentti. Sä sanoit myöskin tuossa alussa, että aika siellä Sumealla oli ehkä sitä parasta. Kyllä. Parasta aikaa. Niin minkä takia se oli parasta aikaa? Verrattuna niin kuin vaikka sen Ghostin aikoihin. Heidät on paljon perustella. Se on helppo kysymys. Ehkä se on se, että siinä vaiheessa kaikki vielä tuntuu mahdolliselta. Omasta ihan asenteesta kiinni, että se oli paljon nuoria ihmisiä ympäri maailmaa, kaikki oli tosi innokkaita, kaikki suunnassa oli aika kokematta, mutta ikäli se oli kuullut siitä, että antoi mahdollisuuksia myös ihmisille, joilla ei ollut kokemusta pelialalla, kun taas Remedylle ei paljon ovelle fokusella enää, kun on jotain merittejä, koska se sekä tekninen että taiteellinen taso, mitä siellä tehdään, on niin paljon kovempaa. Projektinhallinnan tehtävät on niin paljon monimutkaisempia. Mun ensimmäiset budjetit T-Shopilla oli jotain 100 000 kieppärässä, ja sitten ei firmaa kaada suuntaan tai toiseen 100 000 menee kankkulla kaivoon, mutta sitten kun taas puhuu LVG:stä, niin se on 10 000 000, että siinä kun vedät projektin puihin, niin vedät sitten firma samalla. Että tavallaan niin kuin, sitten ehkä semmoista tiettyä, niin kuin, kun matkan varrella näkee enemmän, niin miten asioita voi mennä pieleen ja haasteet kasvaa ja vastuut kasvaa, niin siinä kasvaa myös sitten työpaineet ja että sillä tavalla, että niin alkuvuosina sen lisäksi mä tein projekteja, niin mä pyöritin joka toinen viikko peli-ilmastyrmassa ja järjestin 4 henkilöstöbileet vuodessa, myös niistä avet-bileet. Kaikkein tällaiseen riitti vielä aikaa siinä työn ohella ja tein myös lopputyöni kouluun siinä samalla ja ajattelin vielä, niin on, ja ensimmäistä 1,5 vuotta, kun mä olin firmassa, niin mä tein myös ravintolahommia joka viikonloppu 2 yötä, koska mä en ollut varma, että miten tämä firma tässä pärjää, koska se on startup-yritys. Että sitä energiaa riitti. Nyt sitten tässä ajassa niin, huomaa, että on 10 vuotta ollut pitämättä terveydestään huolta ja painon tavoitetaan hommia ja pitää ruveta ihan oman henkisen ja fyysisen terveyden vuoksi, niin etsii vähän enemmän balanssia siihen hommaan. Nuorena sitä jaksaa painaa. Ja se on tosiaan hieno homma, että nuorena ei ole myöskään tottunut mihinkään tiettyyn elintasoon. Kun on tottunut syömään opiskelijapudjetilla nuudelleita ja tonnikalla tai saada nykyään kallista opiskelijoille, niin sitä ei paljon tarvitse palkkaa. Et mun ensimmäinen pelialan palkka oli 2 000 kuussa. Nykyisillä Helsingin vuokratasolla niin en mä pystyisi asumaan muuta kuin opiskelija-asumassa tai äidin nurkissa arvotamalla kuussa. Eli jos vaan niin taloudellisesti mahdollista mulle. Moni ihminen, joka on myöhemmin haaveillut siirtymänsä pelialalle jotain muuta alalta, niin ei vaan pysty siihen taloudellisesta syistä ottaa sitä ensimmäisenä palkkaa enää, että on ollut vaikka Nokialla saamassa, mikä nyt on perusinsinööripalkka, joka on varmaan 3,5 000 niin Suomessa. No sitä luokkaan sanoisin, että aika ajattelepa, kun sä oot yli 30 insinööriä, sulla on vaikka lapset ja perhe ja asuntolaina ja auto tai 2 autoa. Yritä sitten lähteä jonkin pelifirmaan 2 000 palkasta ketoon. Mutta ei siinä rahalla ollut oikeastaan mitään väliä siinä vaiheessa. Sitä hengattiin työporukan kanssa. Mitä pilehdettiin? Niin, mitä pilehdettiin?
Niin, kyllä. Ja tietysti aika kultaa muistoni, että en mä muista nyt kaikki ikävekin aikoina. No joo, tuossa vaivoista pois aikaa sitten. Kyllä. Alright. Hyvä. Kiitoksia. No, kiitoksia. Meillä on huomenna täällä kentällä paikalliset pelifirmat läpi teidän kanssa ja pelataan. Ja jos olette Helsingin suunnalla, niin ilman muuta, niin käykää Itä-Suomessa. Se on erilainen tapa ruveta rakentamaan networkia tapa ihmiseen. Jos näette mun siellä taas, mulla on kaikki tätä hiilta. Tämä on hyvä. Paksu nahka ja kestää politiikkaa ja pystyn katsoa pois, kun joku homma kusee. Mä olin maailman ihminen johtaa rikkinäistä laivaa tänne, ennen korjaamaan. Se ei tuollaisen isossa firmassa vaan poimi, koska se on niin paljon korjattavaa. Joo, mä just tarkistin, niin EA on ollut 300 josta kuulemma huhujen mukaan vain 2000 ihmistä tekee pelejä. Mua kyseenalaista, että mitä pitää olla niin kuin 700. Mulle mun kasvattaa kuulemma. Selvä.